lintu, Karjalan käki, joululintu, tehdään yhdestä puusta. Ja sitä voi tehdä tietysti muullakin tavalla, mutta tämä on tehdään yhdestä puusta. Pitää olla suoraa puuta, mieluummin vuosikasvu tässä suunnassa, eli se on pintapuuta, ison puun pinnasta. Vuosikasvu näkyy kaikki pystysuunnassa täällä, ja niitä täytyy olla paljon. Täällä on tiheisyystä puuta, märkää puuta. Ja sitten vaan ensin lähdetään liikkeelle. Tää on sen kummallisuus, kun tää käy puu. No, ei voi mitään. Huolaan näin sileeksi nämä reunat täältä, niin kuin nyt ilman muuta sahajälki pitääkin huolla pois. Tämä on sellainen perushuoloasento. Tätä voi niin kuin harrastaa ihmisten kanssa, jotka ei osaa huolla yhtään. Niin tässä mä oon tehnyt esimerkiksi jumppakeppejä tai jotain muita vastaamassa. Tämä on niin perushuolo, tämä on turvallista huolla. Tehdään tämä linnun rintakaarta. Ja sitten vähän silleen, että siitä tulee vähän kaulaakin, jonkinlaista kaulaa. Ja sitten saadaan tuommoinen muoto siihen aikaiseksi. Ja sitten on tämä niin sanottu levityspykälä. Se on hyvällä kohdakkaina, kun tässä on nyt tässä tekee niin kuin näin. Tietää, että se on suurin piirtein samassa kohtaa se keskikohta. Vähän katsellaan sitten näin, että no niin, onko se suurin piirtein sinne päin. Ei kovin ohueksi, koska muuta taittuu ennen aikoja. Se on kovin ohut, niin se katkee siinä sulkavuolostaossa tilanteessa. Tästä tehdään sitten, minkä pituiset tulee yläsulat. Näissä on niin monenlaisia ihmisillä erilaisia makuja näissä asioissa. Kukin tekee omanlaisia. Mutta jos tätäkin lintupuuta nyt katsoo niin kuin, miten onko tämä hyvä lintupuuta, niin sen näkee heti, että ei se nyt kovin kummasta. On sama puuta, vähän samoja vikoja. Ja sitten, että aika harva, jos tätä nyt lähikuvassa näkisin, että tässä on 6-7 vuoden kesätalvi, että turhan harvaa puuta niin kuin lintupuus, mutta jos ei parempaa ole, niin saattaa just menetellä. Sitten tulee yläsulkien pykälä, johon levitetään sulat. Tämä on itse asiassa aika kova puuta tämä puu. Se on ihmeen suuri eroilu. Mä oon sitäkin ihmetellyt, että minä, joka on kauan huollon, niin joutunut ihan vaikeuksiin niin kuin jo siitä, että onpa kovaa puuta tai onpa kierroa puuta ja ennä muuta. Mutta tietysti sitten kun veli löytää hyvän puun, niin huomaa, että ai, osaan mä vielä huolilintoja, kun löytää hyvän puun. Eli nämä on nyt kohdakkain nämä suurin piirtein nämä levityspykälät, niin kuin tässä kuuluukin olla. No. Yksi semmoinen koristipykälä, näitähän voi tehdä kuinka paljon huvittaa näitä koristipykäliä tietenkin. Et kukaan ei sitä estä muuta kuin tilavuus. Mä laitan sen yhden tähän vaan. En yleensä ole enempää käyttänyt kenessä. Tähän tulee tämä alasulkien levityspykälä. Ja sitten vaan kukin päätöksessä mukaisesti tekee tuonne joko pykäliä tuonne ja kaikennäköisiä koristeita tai sitten vaan niin kuin minä. Mä voin olla vaan tälleen. Mä oon matkanut mun ristoveljen, joka, jos olette nähneet sen suomalaisen joulumerkin, missä on lintu, niin se on mun veljen Riston tekemä. Ja mä oon nyt yleensä matkanut, jos sitä oikein tarkkaan katsoo sitä ristolintua, niin huomaa, että se on niin kuin itse asiassa äärettömän kaunis kaikessa yksinkertaisuudessa se ristolintu. Eli mä en ole laittanut tänne pykäliä vaan suoraan vaan. Yksinkertainen. Tästä alkaa sitten sulkovuolo. Tämä voi vähän ainakin tämä esittää.
Joo, näissä puissa on niin suuri ero, että jos niin kuin tälläkin puu, niin tämä vaatii niin kuin oikeastaan enemmän voimaa, mitä olisi tarpeellista. Oikeastaan pitää niin kuin olla toi kunnossa vielä. Siinä täytyy saada niin kuin tavallaan tasaiseksi toi puussa oleva niin kuin tietynlaisen vesivaan mukaiseksi tuo lastu, että niin pystyy sitten suoraan vuolemaan koko lastu. Ja puussa on ne tietyt, en osasta ole kokeillut haapaa, minkälainen siinä on. Tiedän, että kauan sitten oli jossain Pohjois-Karjalassa vanhempi nainen, joka teki haapapulintuja ja itse asiassa hurjan kauniita haapapulintuja. Mutta hän on kuollut jo aikoi sitten. Ja näköjään Paukkunen tekee myöskin haapapulintuja. Isähän teki sitten lampuvarjoja ja pikareita, veneitä, tuomaan ristejä, koreja ja en tiedä mitä kaikki se on tehnyt. Elämänsä varrella, kun mä olin viimeinen lapsi, niin hän oli siihen aikaan jo iäkäs mies. Kun mä menin kouluun, niin se oli jo semmoinen 50 erisot. Ja se oli siihen aikaan jo iäkäs ihminen semmoinen. Sanotaan näin, että sillä kokemuksella, mitä mulla on vuolemisesta, niin tällaisia puuhun jo en kehottaisi kenenkään harjoittelemaan, niin kuin mikä tämä on, vaan mieluumminkin kannattaisi löytää vähän parempi puu ensi harjoitteluun. Pelkästään kovuuden vuoksi, että se on niin kovaa. Mä en myöskään vedä niitä sulkea ihan loppuun, koska se hyvin helposti käy niin, että se siinä paineessa, riippuu vähän paineesta, niin tulee mennä läpi saakka. Jää käyttämättä puuvaraa aika paljon sitten. Eli ne jää vähän vaille täällä. Ja otan sitten lopussa, kun otan tämän pois tästä. Loppuun sitten mä päätän niin kuin näin täältä. Näin. Kuten huomaatte, niin aika tylsässä kunnossa on tämä puukko. Tästä vaihtaisi. Siellä on joku onneton sulka. Käsityläisen pitää tottua siihen ajatukseen, että käsityläinen ei pysty tekemään aina täydellistä. Että jokainen lintu on tavallaan haasteellinen tai mikä tahansa käsityö on haasteellinen ja siinä pitää myöskin ymmärtää epäonnistumista. Ja joskus epäonnistuminen voi johtaa onnistumiseen myöhemmin, kun se tietää, että mistä on kysymys. Tai se voi johtaa sellaiselle polulle, mitä ei olisi löytänyt, ellei olisi epäonnistunut. Ei pidä ajatella niin kuin sitä, että se on kamalaa, että epäonnistuu jossain. Joo. Nyt se ohennetaan silleen, että se periaatteessa sitten leviää. Ja tietenkin, jos on oikein heikkoa puuta, eli nopeasti kasvanutta puuta, niin se ei edes kestä levitystä. Sitä auttaa tietysti tuo märkyys. Mutta jos erehtyy tekemään liian harva syys puusta, niin se ei välttämättä sitten muuta kuin katkelee sitä. Se kaikki.
Joo, käsityössä on hyvä se myöskin, että kun tekee sitä työtä, no, se vaatii keskittymistä ja se ei ole yhtään haitaksi ihmiselle, että keskittyy johonkin kunnolla. Ei se niin kuin koskaan ihan helpolla pääse, se on ihan hyvä. No, se on nyt sitten valmis, se täytyy sitten levittää tämmöinen lintu. Sen verran voin tähän väliin kertoa tästä mun vuolumatkosta, että kun 74 sitten olin Australiassa vuolemassa lintuja, niin siellä siis oli tosiaankin Suomen tämä taidekerma tai designkerma alkaa Virkkalasta ja näistä kaikista Marimekosta ja muista. Ja Björn Bäckströmistä ja muista alkaen. Sitten oli muutama käsityöläinenkin. Meitä oli kolme noumiestä, jotka oli kaksi kulta ja oliko se nyt hopea seppä ja sitten minä. Et me oltiin niin ainoat, jotka oli kielitaidottomia niin sanotusti. Ja sitten sen jälkeen, tämän matkan jälkeen, sitten oli seuraavana vuonna, seuraavana vuonna olin Sveitsissä Globuksen tavaratalossa vuolemassa ja sitten mä olin Lontoossa kans tavaratalossa, musta mikä se oli tavaratalo. Sitten olin tuolla Torontossa, Kanadassa. Ja niin edespäin niitä matkoja tuli eri maissa, Sveitsiä aika monta matkaa. Ja aika paljon myöhemmin tuli sitten Saksa, jossa oli vielä enemmän kuin missään muualla. Nyt on oikeastaan Saksa-Suomi-seuran puitteissa kaikenlaisia matkoja Mekin kautta. Milanossa ja Zürichissä ja Pariisissa ja kaikenlaista. Vuodet vieri ja mä olin valokuvaaja ja sitten kuitenkin niitä matkojakin piti käydä läpi, että ne oli vähän semmoinen pieni ristiriita joskus oli siinä, mutta niitä nyt kuitenkin tuli tehty aika kauan. Viimeksi mä oon ollut joulutorilla tuolla Stuttgartissa ja Leipzigissä ja sitten mä oon ollut Lontoon merimieskirkolla ja Hamburgin merimieskirkolla ja vähän niin kuin itsenäisesti halunnut tehdä semmoisia reissuja. Sarjahissa olin tuolla Arabiemiriittoliittoon, siellä oli nyt kutsuttuna tuossa muutama vuosi sitten kanssa. Et on niitä matkoja ihan tarpeeksi tullut käyty. Ei ole mitään intoa välttämättä lähteä mihinkään. No, eiköhän se ala olla suurin piirtein siinä, että ei siellä paljon voi. Tämä on nyt tämmöinen. Kaikki ne vikoinensa, niin tuommoinen lintu sinne tällä kertaa tuli. Mutta siis siihen vaikuttaa valtavan paljon se, että tietysti päivä fiilis, puun kunto ensisijaisesti, kaikkea niitä tietysti. Ja sitten tietysti mitä tavoittelee, että jos oikein mä nyt teen semmoisen rutilinnut puuhun, jota just jos pystyy vuolemaan, mutta sitten jos tavoittelee jotain erityistä, niin silloin tietysti hakee kunnon puuta ja silloin pystyy siihen parhaaseensa tietenkin sitten. Semmoista.